Racing Saint-Michel 1999. Liikkeellä. Numerolla 2 Robin Rax, 3 Martha de Vie, 4 Louise Laukko, 5 AC Snowball, 6 Meadow Brand Slew, 7 Silver Invest, 8 New Crow Coin. 100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään ja parhaiten liikkeelle 3 Martha de Vie. 3 Martha de Vie on ottanut johtopaikan, saanut rinnalle numero 4 Louise Laukko. Johtavan takana tulee 2 Robin Rax. Sitten toiseen ulos 5 AC Snowball, jota seuraa puolestaan 6 Meadow Brand Slew. Seuraavana 7 Silver Invest, 8 New Crow Coin joukon viimeisenä. Martha de Vie pitää johtopaikkaa ja avaa puolikkaan 0,90. 9.09 Första 500 kierrosmatkaa maaliin ja kärkipaikalla 3 Martha de Vie. Nyt tulee kolmatta Meadow Brand Slew. Louise Laukko prässää Martha de Vietä ja siirtyy johtoon. 4 Louise Laukko, Anders Lindqvist on ottanut kärkipaikan. Toiselle on päässyt 6 Meadow Brand Slew. Sitten Martha de Vie tulee sisällä seuraavana, kun AC Snowball toisessa ulkona. Siellä takasuoralla mennään ja 4 Louise Laukko johtaa. 1000 metriä mennään. 10.0, 10,0, Första tusen. Viimeinen 500 metriä on Racing Saint-Michel ajossa käynnistymässä ja maailmanennätysvauhdissa ollaan, kun Louise Laukko painelee kärkipaikalla. Meadow Brand Slew tulee kakkosena, kun siellä takajoukoista parannellaan myös asemia. 7 Silver Invest tulee hyvin perässä, 8 New Crow Coin. Loppusuoralle ja 200 metriä matkaa maaliin. Louise Laukko johtaa. Louise Laukko on kärjessä, kun 100 metriä matkaa maaliin. Lähinnä 6 Meadow Brand Slew, joka tulee vielä hyvin, on kakkosena. Sitten Silver Invest, New Crow Coin. 4 Louise Laukko ja Anders Lindqvist. 500 metriä Racing Saint-Michel ajossa 12.0. 6.8.